Sama, hyvää huomenta ihmiset. Avaan uuden sivun YouTube-kanavallani. Nyt se on minun keittiöni ja ruusuni. Haistele ruusuni. Erittäin hyvän makuinen. Ei. Tänä aamuna keittin kahvin keittimeni. Ei, minä kyllä raikasta vettä. Tarvitsen kahvia ja maito, mutta ei timjami ole maitoa. Maito on lämmintä. Arvitsen. Kaikki kunnossa näkyvin. Kopioi. Mitä? Todellinen nimi. Mikä on se paperin oikea nimi? Olen häpeä. Kahvipaperi, imupaperi. Pidätkö tuosta nimestä? Ha. Kyllä. Elämäni on uusi sivu. Ajattelin vain, jos... Voi. Kyllä. Tarvitsen lusikan. Apaa. Se on erittäin vaikea toiselta puolelta. Hiljaa. Et ole hiljaa. Hiljaa, Walter. Se on hyvin hauska. Voi. Lusikkani. Otan kahvini englanniksi. Mä tarvitsen 1,5 lusikkaa. Ota kahvini. Kahvi tarvitsee. Ei ole lämmin. Kahvi tarvitsee kylmää, kyllä. Koska kahvi sisällä on lihaa, ei lihaa. Jota tarvitsen, se on kahvi, koska jokainen päivä kahvin kanssa on lämmin. Jos pidät minusta, katso videoni, työnnä, Mutta kun se on sormi. kyllä, minä. Hyvä on. Sinä kaikki. Hyvästi, Sean. Rakastan sinua. Paina nappia, kun kuva on häpeä sormi ja mikä on... Joo. Sinä työnnä. Laittaa tämä on ottaa kuva. Take picture. Jos pidät minun mitä?